Oikein hyvää joulukuun 9. päivää. Tervetuloa katsomaan 9. vlogia putkeen. Aika nyt on semmonen olo, että jes, hyvä minä. Unohdin näyttää eilen, että mitä lapset sai joulukalenterista. Mä näytän nyt. Rassen kohdalla tää tämän päivän luukku oli hitti. Nimittäin pillimehu. Se tykkäsi tästä ihan hirveästi. Se oli ihan fiiliksissä siitä, että sieltä tuli pillimehu. Kiian luukussa oli uudet tekoripset. Ja Nellan luukussa oli sitten hiuksi tämmösiä näin. Ja meidän joulukalenteri näyttää siltä, että me ollaan yhden lentokoneen päässä Chärborin lahjakortista, plus me ollaan yhden auton päässä autosta. Mitäpä veikkaatte? Tuleeko autoa tai lentokonetta näistä lopuista luukuista? Mulla on lounastauko. Mä lämmitän eilistä chili con carnea. Ja sillä välin kun tuo ruoka tuolla lämmittyy, on mikrossa lämpeämässä, niin mä voisin kertoa, että kun mä puhuin tästä mun ihosta, että kun en oo hoitanut mun ihoa oikein kunnolla hetkeen, ja se näkyy. Mulla on jotenkin tosi tämmönen epätasainen iho ja sitten samee, eloton, tämmönen. Niin sitten tuli tosi hyviä ehdotuksia teiltä, että mitä kannattaisi kokeilla. Ja sitten joku teistä ehdotti Korean skincare routine, että kokeilepa sitä. Ja mähän innostuin. Ja sitten mä nyt oon TikTokista ihan kamalasti kahtonut vilimejä tosta Korean skincare rutiinista. Ja sitten eilen illalla menin Lykon sivuille. Ja siellähän on siis ihan tämmönen, missä on niinku kohta kohdalta ykkösestä, siis niitä oli muista 10 niitä kohtia siinä ihonhoidossa. Niin siellä oli ihan siis, että ykkösen alle oli se öljypohjainen puhdistus, mitä tuotteita heillä on siihen tarjolla. No mä sitten ajattelin, että no joo, että katsotaanpa paljon tulisi maksamaan, että mä lisään joka kohdasta ostoskoriin yhden tuotteen. Ja en ottanut kalleinta. En joka tuotteesta ottanut kyllä sitä ihan halvintakaan, mutta sieltä halvemmasta päästä. Ja muutaman tuotteen otin semmoisen, mitä oli niin TikTokissa hehkutettu, niin 250 oli ostoskorin hinta, kun mä sain ne kaikki sinne laitettua. No sit mä ajattelin, että ei vitsi, mä olin jo tässä vaiheessa niin syvällä tässä Korean skincare rutiinissa, että mä ajattelin, että munhan on pakko nyt päästä toteuttamaan tätä. No, sit mä ajattelin, että no mä jätän muutamat tuotteet pois. Mä jätän kasvonaamiot pois ja sit aurinkorasvan jätän pois siitä, koska no just nyt ei ehkä sille ole niin tarvetta. Ja sit vaihoin muutaman tuotteen halvempaa, niin mä sain sen tilauksen loppusumman jonnekin 180. Ja mä olin siis eilen illalla, tiedätkö, ihan kun mä sängyssä sitä näpyttelin, että mä tilaan nää. Mä oikeesti tilaan nää ja mä testaan näitä. Ja mä olin jo etenemässä sinne tilausvaiheeseen. Ja sit loppuviime olin sille, että no enkä tilaa. Että ihan oikeesti, kun mä en nytkään taho jaksaa iltasi välttämättä aina puunata mun naamaa. Varsinkin jos mä en oo meikannut, mikä on aika usein. Niin sitten en mä jaksa alkaa tätä mun naamaa hinkkaa sen kummemmin. Että mä saatan sen vielä pestä, kun mä otan piilarit pois silmistä. Mutta that's it. Niin jaksanko mä sitten jotain 10 kohan rutiinia alkaa tekee? Mä vähän epäilen. Mua pikkasen jäi kyllä nyt kaihertaa ja sit mä aloin nyt miettiä, että mitä jos mä alkaisin silleen pikkuhiljaa kerää niitä tuotteita siihen rutiiniin. Että jos aloittaisi vaikka niistä, mutta sitten kun tääkin oli ongelma, kun mä mietin, että jos mä aloitan niistä ihonpuhdistus, siinä on siis kaksivaiheinen ihonpuhdistus, on öljypohjainen ja sitten on vesipohjainen sen jälkeen. No sitten tulee seuraavaksi, mikähän siinä oli seuraavaksi, toneri olisiko ollut ja sitten oli se joku litku ja seerumi. No mähän mietin sitten, että no kun mä oon puhistanut se ihon hyvin, niin sittenhän siihen kyllä pitäisi melkein olla sitten ne muut tökötit ja onko hyvä tää chili con carne? Onko sillä ruudun toisella puolella joku, joka noudattaa tätä korealaista ihonhoitorutiinia? Siis mua houkuttelisi ihan hirveästi. Mua houkuttelisi ihan hirveästi nyt kokeilla sitä. Mutta niin, kommentoi. Mietin kyllä sitä, että voisi varmaan toteuttaa ihan millä tahansa tuotteella. Voisi mennä vaikka, nimittäin Sittarissa esimerkiksi oli taas -25% lumenen tuotteet. Pitäisikö mun käydä katsomaan siellä, että olisiko ne vielä.
Mutta sanon vielä sen ennen kuin lopetan tämän höpinän tästä aiheesta, että varmaan ihan mikä tahansa on parempi kuin tämä tilanne. Mä en ole siis tänään tehnyt mitään muuta kuin pessy mun naaman, siis huuhtasin vaan veellä, kun olin laittanut piilarit takas silmiin. Mä en ole laittanut tähän edes rasvaa ja siltä tää kyllä niin tuntuukin. Vielä ennen kuin menen jatkaan töitä tietokoneelle, niin mä avaan tämän paketin. Minä avaan tämän paketin. Tää on siis... No, täällä on kamera. Mä ostin tämän uuden puhelimen ajatuksena, että mä alan käyttää tätä vloggaamisessa, mutta tiedättekö mitä, siis tää ei vaan niinku taivu mun käteen eikä taivu mun tyyliin vlogata. Tää on kätevä silloin, kun ei oikeasti pysty ottaa kameraa mukaan tai ei ole taskuja, missä kantaa kameraa, niin tää on silloin kätevä. Mulla on ikävä mun kameraa ja mä oon kytänyt verkkokaupasta sitä Canonin G7X Mark II, mutta koska näyttää siltä, että Canonin G7X Mark II ei verkkokauppaan ole niinku tulossa, tai sitten se varmaan tulee nyt sit saman tien, kun mä oon tämän tilannut, niin mä tilasin Canonin G7X Mark III. Mulle olisi riittänyt se 2 oikein hyvin, mutta koska sitä ei ole saatavilla, niin tällä kameralla tai sillä aikaisemmalla versiolla tästä kamerasta, niin suurin osa mun YouTube-kanavan videoista on kuvattu. Tällä kameralla nimittäin niinku vloggaaminen on niin helppoa, ja tietenkin kun vaan tottuu johonkin, niin sitä on hyvin vaikea sitten opetella uutta. Ui, voiko tää on pieni? En muistanut, että se on näin pieni, kun vertaa tähän, millä mä... Yes! Tiedättekö, mulla on semmonen olo, että koti on palannut. Minä olen palannut kotiin tai koti on palannut mun luo. Ei vitsi, tää on hieno. Ai että. Mä en kestä. Yes. Mut vitsi, tää on kevyt. Tää on kevyt ja... Mut mäpä näytän teille nyt vertailun vuoksi koko erot näissä kameroissa. Uusi kamera ja sitten tää, millä mä oon nyt kuvannut mun blogeja viime aikoina kännykän lisäksi. On siinä pieni ero ja tää on siis tosi kevyt ja varsinkin tän linssinkaan, niin tää kamera painaa kuin synti. Tietokoneella kävin tekemässä nyt tämän päivän työt loppuun ja katsoin, että ei ollut vielä tuo akku ladannut ihan täyteen, niin antaa sen nyt rauhassa lataa. Mulla on tässä tehokasta työaikaa 30 minuuttia ennen kuin mä lähden kuskaamaan Nellaa hallille, niin pistetään hösseliksi. Jos mä vaikka aloitan siitä, että mä siivoon mun työhuoneen, jotta mä saan nämä valot, summut, kaikki mun tavarat taas sullottua takaisin tonne. Siis välillä mä haaveilen siitä, että kun olisi pikkusen isompi tää työhuone. Tämähän on siis tämmönen niinku tämmönen pikkukoppi. Siis tää on varmaan niinku 1,5 metriä kertaa 1,5 metriä, niin olisi ihana, kun olisi vähän isompi työhuone, niin ei tarvitsisi aina niinku valoja laittaa kasaan. Niille on paikka tuolla ylähyllyllä tuolla, mutta kun olisi ihana, kun ne vois vaan niinku nostaa työhuoneeseen. Ja sit kun sä tarvit valoja, niin sit sä voisit olla, että mäpä nappaan tosta. Kun sit tosi monesti mun jää ottamatta näitä valoja, kun aina pitää pistää nämä jalat kasaan ja kiinnittää tää paneeli tähän ja... Mutta minä siivoan työhuoneeni nyt. No paljon parempi. Nyt on kopperoinen siivottu. Mä siirsin mun tietokoneen nyt tonne reunaan taas vaihtelun vuoksi. Niin sit mä sain tähän reunaan muun muassa tämän valon. Ja joo, no niin, nyt on kaikki taas paikallaan. Vaihdetaanpa tähän kameraan. Mutta ennen kuin mä vaihdan tähän kameraan, niin tää ei ole oikein niinku tasavertainen vertailu näiden 2 kameran välillä, tällä millä mä nyt kuvaan ja tällä, koska nyt tässä millä mä nyt kuvaan, niin tässä on tosi hyvä linssi, niin mäpä vaihdan ensin tähän tämän vähän huonomman linssin. Näin, nyt tässä on tää vähän niinku huonompi linssi. Ei tää nyt ole huonompi, mutta tässä on, tää on niinku eri spekseillä. Niin vaihdetaanpa nyt sitten tähän mun uuteen kameraan. Ja nyt mä kuvaan tällä uudella kameralla ja vitsi, mikä ihme tässä on tommonen joku, ottakaa mä näytän. Toi välkkyy tolleen kun mä kuvaan. Aika mielenkiintoinen. Toisaalta siis toihan on oikeasti tosi hyvä, koska kuinka monta kertaa mäkin oon alkanut kuvaamaan videonpätkää viimeksi itse asiassa eilen. Tänään kun editoin, mä olin se, että missä se on se yksi pätkä.
niin näkyy vaan kun mä teen näin. Eli mä oon siis alkanut kuvaan siinä vaiheessa, kun mä oon lopettanut puhumisen, niin toi on toisaalta tosi hyvä. Mä kävin Nellan viemässä ja söin tuossa banaanin, pistin kahvin tippumaan ja nyt mä tuun penkoon täältä ja ehtiin sitä mun yhtä kamerajalkaa. Tossahan se onkin, ei tarvinnut kauaa penkoa. Tämä best of the best. Tämä on ollut monessa mukana. Se kuuluu tähän pienempään kameraan, siihen isompaan kameraan tää ei käy, koska tää on liian hento. Mutta nyt mä saan ottaa tän taas käyttöön. Tiedättekö mitä? Mä viime vlogissa manasin meidän peräluukkoa, joka ei ole toiminut, ja yritin itse sille tehdä jotain, ja Petri yritti sille tehdä jotain. Äsken se aukesi mulla vahingossa, kun mä tulin kotiin, ja se meni 2 kertaa putkeen kiinni. Se ei ole siis mennyt kiinni, kun painaa siitä napista. Nyt se meni. En uskaltanut kokeilla 3. kertaa, koska mä oon ihan varma, että se ei olisi mennyt. Niin mä nyt tyydyin tohon, että se meni ainakin 2 kertaa kiinni. Mutta nyt on. Tämä on niinkö... Näettekö mitä se vähän valuu? Tämä on... Ei tää näe mitään. Tämä on mun setup. Nyt ooteko semmonen olo, että jes, koti on palannut tähän blokkaamiseen. Ai että. Tykkäsitkö? Joo. Kiia sai ripset tänä aamuna, niin nyt se pistää ne silmiin. Mä tulin Kiialle heti esittelemään mun kamerani. Kiia tuomassa, että eikö sulla ollut tommonen kamera? No oli, mutta kun se on rikki. Tämä on itse asiassa 3. mun tämmönen kamera. Kysyin äsken Kiialta, että siis me ollaan puhuttu, että tänne Kiia-huoneeseen tehdään niinku pikku muodonmuutosta ja vähän semmoista kodikkuutta tuodaan tänne huoneeseen ja on muutenkin tarvetta uudelle peitolle ja tyynylle ja jne. Kiia lähtee tänään ihan kohta vuorokauden mittaiselle kisareissulle. Niin mä sit kysyin, että saanko mä huomenna tehdä tän sun huoneen ylläriksi sulle? Tai siis nehän se yllätys on sit, kun Kiia sen tietää, mutta tuumas se, että saat tehdä. Saa niinku vapaat kädet, paitsi tiettyjen niinku raamien sisällä. Sitten mä sanoin Kielle, että laittaa mulle inspiraatiokuvaa, niin mä osaan tehdä. Haluan katsoa heti vaikka. Joo, lähetä mulle. Niin mä sitten, siis kyllä mä nyt suurin piirtein tiedän, mitä niinku, minkä näköisen sä haluat. Mitä tää kirjoittaa? Haluatko sä muuten mattoa tänne sun huoneeseen vai onko toi hyvä toi pikkumatto? Tosiaan. No minkälaisen maton sä haluat? Sitten jos mä ostan sulle jonkun maton, niin sit se on ihan... No ei ainakaan. Siis semmoista pehmeyttä ja kodikkuutta ja... Joo, ja joku valo niinku tai semmonen joku värikäs. Ai, mun sormet oikein syyhyää, että mä pääsen hommiin. Tässä on vaan semmonen jutsku, että Petri ja Nellakin on koko päivän huomenna pois. Niillä on säpäturnaus toisella paikkakunnalla. Mulla on niinku Rasse kaverina täällä tekemään Kiian huonetta. Voi olla aika toisaalta yleensä silloin, kun me Rassen kanssa jotakin niinkö... Ja siis tosi monesti, jos on Rasmuksen kanssa kahdestaan kotona, niin oikeasti päivä menee niinku tosi hyvin, tai se aika kun on kahdestaan, niin menee. Et musta tuntuu, että silloin kun niinku just vaikka Nella ja Rasse kun on yhdessä, niin se on välillä niinku tulta ja tappuraa. Mutta mä oon huomannut, että monesti kun mä veikkaan, että huomennakin kun jää Rassen kanssa kahdestaan kotia ja sit kun tässä touhutaan, niin no problem. Nyt päiväkahvit ja sit pitää aloittaa ruokaa, et Kiia kerkee syödä ennen kuin ne lähtee. Tein tässä välisen äkkiä tortillat. Mä oon käynyt hakemaan Rasmuksen päiväkodista ja Nellan treenipelistä. Ja siis uskokaa tai älkää, se meidän eilinen rämplääminen sen peräluukunkaan, niin se tuotti tulosta nimittäin. Se meni taas kiinni se luukku. Ei vitsi, nää on hankalempi solmia, kun näitä on monta. No niin, Kiia lähti reissuun, niin mä oon täällä heti Kiian huoneessa. Nyt alkaa suunnittelu. Mä kirjoitan paperille ylös, että mitä mä meinaan tehdä ja mitä pitää hankkia. Ja huomenna alkaa työt. Tämä reissu oli great success. Mä löysin siis aika lailla kaiken, mitä mä huomista päivää varten tarvitsen. Ainakin nyt niinku tähän hetkeen. Pitää vähän kuvata tälleen, että mä spoilaan mitään vielä. Sitten ollaan illassa. Just editoin videon tähän asti. Tää oli aika tämmönen minä jauhan tästä kamerasta vlogi. Olen pahoillani, mutta mä oon vaan niin innoissani tästä. Joo, mulla jäi siis kuvaamatta tosta äsken yksi
pätkätä. Tai siis mä olin mukaan kännykällä kuvannut, mutta mä en ollut painanut rekkiä. Mä iloitsin liian aikaisin peräluukkua. Ei se toimi. Ei se toimi. Ai, joku teistä oli kommentoinut, että meillä oli auton takaluukku tollanen, että jumppaa just tolleen, niin siinä oli toisen puolen pumppurikki. Ja sitten joku toinen teistä vastasi siihen. Meillä oli tämä sama Mondeossa ongelmana, tosiaan pumppurikki. Oi. Lopetetaan tämä vlogi siihen, että mä näytän mitä lapset saa huomisaamuna joulusukasta. Rasmus saa tämmösen pikkuauton. Ja sit tytöt saa pompuloita ja suklaata. Kiitos kun katsoit tänne vlogiin. Oikein mukavaa joulukuun 9. päivää. Me nähdään huomenna. Moikka!